Tervehdys taas. Hommattiin tuossa naapurin isännän kanssa tällaiset hienot paidat omalla painotuksella. Naapurin isännän tuotanto. Mahtavaa kangasta. Mutta tämä nyt ei ole tämän videon aihe, vaan tämän videon aihe on polkupyörän uudet osat. Tai siihen liittyvät jutut. Mä tilasin muutamia osia tuolta sitten Motonetistä. Nämä on tilattu uuteen polkupyörään. Siinä on seisontatuki. Lukko, runkolukko, siihen avaimet ja muuta sälää, ruueja ja muttereita, soittokello, sitten on tällainen paineilmalaitteeseen kiinnitettävä pyöränpumppauspää, pyöränpumppauskahva, mikähän tämä nyt on nimeltään, täytyy testailla. Sitten tällaisia adaptereita, useampia voi pumppailla minkälaiseen venttiiliin vaan. Ja sitten lokasuojat vielä. Mulla olisi yksi roiskeläppä tyyppinen siinä mukana tuli, tai tilasin sen siihen mukaan, mutta sitten tilasin kuitenkin tällaiset kunnon lokasuojat. Etulokasuoja, takalokasuoja. Tuossa on etulokasuojan kiinnitystarpeita. Pikkasen arvailujen varassa, passaako nämä. En ole vielä yhtään mallannut. Täytyy lähteä mallailemaan. Joillekin voi olla se pyörän paino erittäin kriittinen, niin jätetään kaikki turha pois. Nämä lokasuojat nyt ei paljon paina. Lukko painaa jo aika reippaastikin jonkin verran ja tuo seisontatuki. Mulle se ei ole niin kriittinen, niin ei haittaa, vaikka vähän tulee painoa lisääkin. Tai voisi olla jotain muitakin syitä, miksi näitä ei sitten joku halua laittaa. Mutta minäpä nyt kuitenkin laittelen tai kokeilen, passaako nämä. Toivottavasti passaa. Ei muuta kuin hommi. Lähetänpä tuosta helpoimmasta eli kellosta. Joku voi tietysti kysellä, että tarviiko maastopyörässä tämmöistä kelloa. No ei välttämättä, mutta mulle kun tää on kuitenkin sellainen yleispyörä, että tällä mä ajelen kaikki mun pyöräilyt, niin eipä tosta nyt haittaakaan oo, kun tämän tuohon asentaa. No niin, täällä värkkäsin jo tämän seisontatuen tähän kiinni tässä välissä. Se oli kyllä juuri ja juuri, että saisin tähän kiinni. Ylsin nuo kiinnityskohdat, tässä on kaksi kiinnityskohtaa. Sitten tuossa keskellä tällainen säätö, että sitä saa säädettyä kulmaa vielä tuossa vähän. Ihan ok, järeän oloinen seisontatuki. Täällä alhaalla vielä on sitten säätö ja nappia painamalla voi säätää pituutta. Tämäkin nyt on sellainen, että kuka maastopyörään kaipaa tuollaista seisontatukia, mutta mulle se on sellainen kiva, että saa niinku lyödä pyörän parkkiin vähän mihin haluaa. Seisontatuen varaan. Mut sitten testaili tätä lukkoa. Tää on sitten vähän hankalampi homma ja voi olla, että tää ei kyllä tähän passaa mitenkään. Katsotaanpas. No niin, tänne runkohan tää pitäisi niinku kiinnittää. Mutta omilla kiinnitystarpeilla, mitä tässä tuli mukaan, niin se ei oikein onnistu. Ehkä jollain nippusiteillä sen saisi tuosta kiinni. Kun tässä on rengas kohtuu leveä, tuo aukko on kohtuu kapea. Nippusiteillä kun kiinnittää, niin jos ei sitten pysykään oikein hyvin, lähtee vähän liikkumaan, niin se on pian tuossa renkaassa sitten. On kyllä vähän justiinsa. Taitaa jäädä ehkä laittamatta. Vähän turha ostos siis, mutta siinä on jollekin hyvä lukko. Pitää ehkä ostaa joku vaijerilukko sitten. Tämähän ei pyörän varastamista kyllä millään tavalla estä, että nostaa kyytiin vaan lukko mukana, mutta ei täällä nyt välttämättä semmoista tarvetta hirveästi olekaan mulle, että tarvitsi sitten saada pyörä kiinni johonkin telineeseen. Täytyy nyt vähän miettiä tämän lukon kohtaloa sitten tässä. Sitten lokasuojat. Takalokasuoja pitäisi mennä ihan helposti, koska tämä kiinnitetään vaan tuohon satulan tankoon. Ei muuten kuin kokeilemaan.
Ihan jees, sitten etulokasuoja. Tässä etulokasuojassa tuli mukana muutama erivärinen tarra, niin mä laitan tällaiset sinisävyiset, koska tuossa mun pyörässäkin on tuossa pinnassa vähän tuommoista sinisävyä. Nyt se pitäisi laittaa tuonne paikalleen. Siinä tuli mukana tällaisia nippusiteitä ja tämmöiset pehmikkeet, tämmöiset kumipehmikkeet. Ei tuu sitten tälle runkoon pahoja jälkiä. No niin, siihen tuli etulokasuoja. Se oli vähän semmoista taiteilua. Piti vähän miettiä tästä, miten nää laittaa, mutta sitten kun tajus vähän järkeillä, niin menihän se sinne ja aika jämäkäoloisesti siinä on kyllä. Oikeastaan tosi jämäkäoloisesti. Hyvin pysyvi. Kokeillaan vielä tätä kompressoriin laitettavaa renkaan täyttöpäätä, pyörärenkaan täyttöpäätä. Paineita on. No. Tähän nyt ei tarvi laittaa ilmaa, mutta kohta tarvii. Päästetään sitä vähän pois. No niin, ja nyt kokeillaan. Ei kuulu mitään. Mutta silti sinne menee ilmaa. Tää menee sillä hitaasti ja varmasti. Tuo pikkasen tohisee vuotaa tuo liitin. Tässä ei tullut mukana tuota liitin kappaletta, mutta mullahan nyt on tuolla miljoonia tuolla muissa kompressoriin liitettävissä laitteissa, niin sieltä otin yhdestä irti ja laitoin sitten tuohon tuo liittimen. Se vähän vuotaa tosta, mutta eipä tuo haittaa. Tänne menee ilmaa. Kyllä tää helpompaa onko tuollain käsin pumppaamalla. Sitten näitä erilaisia adaptereita tosiaan. Ne ei maksanut kuin mitä, pari euroa. Niin saapi minkälaiseen venttiiliin vaan sitten ilmaa. Nyt tietysti olisi hyvä olla joku ilmanpainen mittari, että voisi mittailla nuo paineet. Antaapa nyt olla tällä kertaa näin. Hyvin se tuntuu toimivan tämäkin. Lukko oli ainut, mikä tässä nyt jäi vähän sitten kokonaan huonolle tolalle, kun ei sitä oikein passannut. Ehkä mä sitä vähän kokeilin näin nippusiteillä virittää tuohon, mutta voi olla, että se jää kyllä sitten pois. Se täytyy ostaa joku tämmönen vaijerilukko. Näillä mennään. Moro! Lähdin tässä vielä ennen saunaa, niin pikku pyörälenkille. Lokasojat toimii hyvin. Seisontatuki toimii hyvin. Sille lukollekin olisi tuolla rungossa semmoset ruuin paikat ikään kuin. En mä nyt tiedä, onko ne lukkoa varten varsinaisesti, mutta siellä olisi kuitenkin niin, siellä olisi tekin semmoset omat kiinnikkeet, niin sen saisi kyllä varmaan aika
jämerästi sinne kiinni. Kyllä mä silti ehkä hommaan vielä semmoisen vaijeriluko. Tarvittaessa sitten kun lähtee vähän reissun päälle, niin saa renkaasta kiinni sitten johonkin pyörätelineeseen tai muuhun. Pyörä toimii mainiosti. Ei muuta kuin menoksi.